tulin Riparille, koska mä kuulin mun äitiltä, että täällä tapaa paljon ystäviä, saa pitää hauskaa ja sitten oppii Jumalasta. Ihan parasta tähän mennessä on ollut se, kun on voinut kavereiden kanssa puuhailla ja touhuta kaikenlaisia leikkejä ja pelejä. Ja varsinkin se, kun on voinut laulaa ja viettää aikaa yhdessä. No, mun mielestä parasta tähän mennessä on ollut ainakin vapaa-aika ja sitten kaverit ja kaikki aktiviteetit, mitä me ollaan yhdessä tehty. Mä tykkään itse ainakin opiskella, niin on ne oppitunnitkin ollut ihan mukavia. Ehdottomasti yhdessäolo. Mä oon kauheasti tykännyt tästä ja mä oon muutenkin niin kuin sosiaalinen ihminen, niin varsinkin mun huonekaverit on ollut tosi kivoja ja meidän ripariryhmä on tosi mahtava. Mä vähän pelotti jotkut asiat, mutta no, että onks huonekaverit kivoja ja että kun en mä tuntenut täältä kuin muutama henkilö, että onks täällä kiva porukka ja ihan turhaan siis. Sit kun on kiva huone ja kaikkea, niin kavereita tullut lisää ja sit niin sitten ei ihan turhaan vähän niin kuin pelkäsin kaikkea. Mä oon saanut uusia kavereita täällä ja on ollut todella hauskaa. Mä tunsin täältä aika monta, mutta en kaikkia, mutta nyt mä oon kyllä tutustunut melkein kaikkiin. Mun mielestä yllättävintä on ollut se, että täällä on ollut tosi paljon enemmän tekemistä kuin mitä mä ajattelin. Et mä ajattelin, että vapaa-aikaa olisi ollut tosi paljon enemmän, mutta sitä onkin lyhyet ajat tosi niin kuin pätkittäin. Mutta kaikki tekeminen, mitä me ollaan täällä tehty, niin se on ollut kyllä siis tosi hauskaa. Täällä on tosi kivaa niin kuin sitten, kun ajattelee positiivisesti ja tänne voi vähän jännittää tulla, mutta täällä saa kyllä kavereita eikä täällä tuomita ja täällä on tosi hyvä niin kuin ryhmähenki. No mun mielestä parasta Riparilla on ollut se, kun noi isosat on järjestänyt kaikkia pelejä ja leikkejä täällä. Niin kuin ihmiset on uskaltanut heittäytyä mukaan siihen, että niille, jotka on tulossa Riparille, niin mä ehdottomasti sanoisin sen, että jättäisi semmoiseen, että miten mun pitää käyttäytyä kotiin, vaan heittäytyy vaan mukaan kaikkeen, mitä täällä tehdään. Tuo on vaan paljon kivempaa.